kaavojen piirtäminen. Sä tarvit tällaista kaavapaperia, joka on näissä tämmöisissä isoissa rullissa. Ja jos nämä kaikki rullat rupeaa olemaan varattuja, niin riittää kun sä otat tätä noin 1,10 senttiä. Sä voit mittanauhalla mitata noin semmoinen 1,10 senttiä pala, niin siihen ainakin mahtuu. Joillakin riittää vähempikin, mutta sen verran kun ottaa, niin ainakin riittää. Ja jokainen piirtää siis paitaan tai huppariin niin ainakin etukappaleen ja takakappaleen ja sitten hihan ja hupun kaavat. Ja eli ne tulee siis riippumatta siitä, että tuleeko sulle huppari tai tuleeko sulle toi kollegepaita. Ja tää reuna tässä on suora, kun tää kaavapaperi tulee täältä rullalta näin, niin sä voit käyttää sitä hyödyksi sitä reunaa, eli asettaa nää ihan tänne alareunaan, niin silloin sulla on vähemmän mitään piirtämistä ja leikkaamista. Eli tuolta ei tarvitse silloin piirtää eikä leikata ollenkaan. Jos mä nyt näytän tämän ensimmäisen kaavan piirtämisen tästä. Eli asettaa tää kaava tänne alas. Ja näitä painoja voi käyttää tässä. Sä voit käyttää mitä tahansa painavaa tuossa, että se kaava pysyy paikalla. Ja tässä kannattaa käyttää apuna pitkää viivotinta, koska välillä nämä ei ole ihan suoria nämä opettajan pahviset kaavat, niin ne vähän kuluu käytössä, niin ne ei välillä aina ihan sitten ole suoria, niin mä käytän tässä ihan viivotinta apuna. Silloin sä saat ainakin suorat kaavat itsellesi. Ja mitä tarkemmin sä tämän teet, niin sitä helpompaa se sun ompelu on. Ja sitten siistimpää jälkeä tulee. Täällä ei ihan pysty käyttämään viivotinta, niin piirretään tuosta vapaalla kädellä. Ja tähän kannattaa käyttää aikaa. Älä ajattelekaan, että sä pystyisit tekemään tämän näin nopeasti kuin minä, vaan saat käyttää aikaa tähän, että sulle tulee huolelliset kaavat. No, siinä oli etukappale. Ja nyt me voidaan kirjoittaa tähän etukappale. Eli mikä se kappale on, minkä olet piirtänyt. Sitten katsotaan tästä kaavasta vielä, niin sä teet nämä merkinnät. Eli teet nuolen ja sitten kirjoitetaan toi taite. Ja nuolella ei ole väliä, tuleeko se täältä alhaalta vai tuleeko se tuolta ylhäältä, eikä sillä ole niin väliä, että mistä kohdassa se on, vaan sillä suunnalla on väliä. Eli nuoli on yleensä näissä vaatteissa joko pystyyn tai vaakaan, eli se on langansuuntamerkki, niin näissä se on tällainen pystyasennossa. Ja sitten tämän takakappaleen voisi piirtää suoraan tähän viereen, eli tuolla samalla viivalla ja asettaa se täältäkin tälle kaavapaperin reunalle, niin sulla tulee silloin paljon vähemmän leikkaamista ja pääset tekemään niin kuin tehokkaammin. Ja sitten tosiaan hihan voi laittaa myös tänne reunaan. Eli ne tulee kaikille. Etukappale, takakappale ja hiha. Ja sitten valitset, riippuen siitä, että mikä sun suunnitelma on, että tuleeko sulle huppari, silloin sä tarvit tämän hupun kaavan. Mutta jos sä et tee huppua, niin sä tarvit kaula-aukon resorikaavan. Ja sitten jos sä teet taskun, niin sä tarvit taskupussin kaavan, tämän näköinen. Ja sitten jos sä teet resorit, niin tässä on lantioresori ja käsiresori. Ja sitten jos tekee taitteet sinne helmaan ja hihansuihin, niin silloin ei tarvitse piirtää näitä käsi- ja lantioresoria. Ja tuossa taululla on paperille piirretty noi kaikki kaavat tuollain vieri viereen, niin silloin tosiaan ne mahtuu aika pienellekin paperille ja tulee vähemmän leikkaamista ja piirtämistä. Ja niihin kaavoihin näiden merkintöjen lisäksi niin kannattaa kirjoittaa myös oma nimi ja luokka. Niin silloin jos sä hukkaat ne kaavat johonkin, niin ne löytyy sitten paremmin oikean ihmisen laatikkoon, kun niissä on sun nimi. Nyt mä oon kaavat leikannut irti toisistaan paperisaksilla. Huom, älä käytä kangassaksia, vaan niitä paperisaksia. Ja nyt mä oon myöskin leikannut itselleni kollegekangasta sen verran, mitä siihen tarvii. Eli sä tarvit noin 1,15 senttiä kollegekangasta
kun sä teet hupparin tai kollegepaidan. Sitten jos sä teet taskun lisäksi, niin sä tarvit siihen noin 30 senttiä kangasta. Mutta sen taskun voi ottaa sitten myöhemmin ja katsoa noista tilkuistakin, että löytyisikö sieltä sopivan kokoisia. Mutta 1,15 senttiä niin saa noista kaavoista, jos niitä ei ole pidentänyt, niin niistä pitäisi tulla hyvin meille paita tai huppari. Ja otetaan ensiksi etukappaleen ja takakappaleen kaavat. Ja näissä lukee nyt tämä taite. Eli se tarkoittaa sitä, että me ollaan piirretty vain puolet tästä etukappaleen ja takakappaleen kaavasta, koska tänne tulee se taite, ja se taite tulee aina tänne kaula-aukon ikään kuin jatkeeksi. Eli se kokonainen paita tulee sitten näin. Ja tehdään kumpaankin kankaan reunaan ne taitteet, mutta sun pitää eka katsoa, että mikä tässä on langan suunta tässä kankaassa. Eli nyt kun me ollaan piirretty näihin kaavoihin nämä nuolet, niin näiden nuolien pitää mennä sitten tämän kankaanpalan langan suunnan mukaisesti. Ja kun sä piirailet tätä kangasta oikein läheltä, niin sä näet, että täällä menee ikään kuin semmoisia viivoja, joko poikittain tai pitkittäin, ja se on se langan suunta. Eli se kangas on kudottu tähän suuntaan, ja tässä näkyy, kun tarkasti katsoo täältä läheltä, että tämän langan suunta on näin. Eli täällä menee semmoisia viivoja näin päin. Ja nyt mä teen taitteen tänne kankaan toiseen sivuun, koska mun pitää tosiaan laittaa langan suunnan mukaisesti tämä kaava tähän, eli nuolen pitää olla samassa suunnassa, niin mä teen sen taitteen tänne reunaan. Ja mä teen sen niin lähelle reunaa, että mä pystyn tänne vielä piirtämään sentin saumavarat, mutta sillä lailla, että ei jäisi kauheasti ylimääräistä tänne puolelle. Eli säästeliäästi. Ja laitetaan tämä kaava tänne ihan taitteelle kiinni. Ja tarkistan nyt tässä vaiheessa vielä, että toi sun kaula-aukko menee tänne taitteelle päin. Noin. Eli nyt sitten piirretään ne saumavarat tänne mittaliisalla ja kangaskynällä. Ja nyt tarvitaan tosiaan mittaliisa ja käytetään tätä mittaliisan pienintä mittaa, eli senttiä. Ja sitten sä voit käyttää joko kaavakynää tai liitua ja valitse semmonen väri, mikä näkyy siinä sun kankaassa. Mä tykkään käyttää näitä liituja, niin mä käytän nyt tätä. Ja sitten lähdetään seuraamaan tätä kaavan reunaa. Laitetaan toi sentin mitta tuohon kaavan reunalle. Ja täältä piirretään sitten tätä pidempää väkästä pitkin katkoviiva tämän koko kaavan ympäri. Täältä ei tarvitse piirtää, koska sinne ei tarvita saumanvaraa, kun sinne ei tule saumaa. Ja tämä kannattaa tehdä nyt huolellisesti. Mitä huolellisemmat saumavarat olet merkinnyt ja mitä huolellisemmin tämän leikkaat, niin sen helpompi sun on ommella. Ja tämä tosiaan tehdään joka puolelle sinne, mistä tätä kangasta leikataan. Kun me ollaan laitettu tosiaan etukappale tänne, niin tehdään tänne kankaan toiseen reunaan se toinen taite, koska me tarvitaan myöskin takakappale taitteelle. Niin tehdään tänne toiseen reunaan takakappaleelle taite. Ja laitetaan takakappale tonne taas niin, että toi kaula-aukon kaarroke menee lähelle tuota reunaa. Nyt mä saisin tehdä vielä reunempaan sen taitteen. Mä en taida nyt oikein yltää tonne asti. Ja sitten kun sä oot saanut laitettua tehtyä ne samat asiat kuin tällekin, niin sitten leikataan tää kangas tästä sieltä, mistä sä pystyt sen leikkaamaan niin, että mahdollisimman vähän menee mitään hukkaan. Leikataan se kahtia ja tästä lopusta sitten tehdään hihan ja hupun osa. Nyt mä oon piirtänyt sitten nämä saumanvarat etukappaleeseen ja takakappaleeseen ja leikannut tämän kankaan niin, että mä oon sitten tämän loppukankaan, mikä tästä on jäänyt jäljelle, niin mä oon laittanut sen kokonaan kaksinkerroin niin, että
langan suunta menee näin. Ja sitten tähän mahtuu hyvin hiha ja huppu. Ja jos sä teet vaan kollegepaidan, että sä tarvit tuota huppua, niin tee sitten vaan tää hiha. Mutta tähän mahtuu vierekkäin tosiaan hiha ja huppu. Ja jos olet epävarma, että onko nämä sulla oikein, niin tarkista vielä ennen kuin leikkaat, että se tosiaan menee näiden nuolten mukaisesti se langan suunta täällä. Ja sitten leikataan nämä kaikki palat irti näistä kankaista kangassaksilla. Ja tosiaan vielä, että jos sulle tulee taskupussi, niin tuossa on sitten kaivettu vähän tuota tilkkulaatikkoa niin, että sieltä löytyy sopivan kokoinen pala taskupussille. Ja taskupussi tosiaan tulee myös taitteelle, niin kuin etu- ja takakappalekin. Ja näissä on tosiaan kaikissa sentin saumavarat. Ja nyt kun sä lähdet leikkaamaan, niin älä tee sitä virhettä, että leikkaat etu-takakappaleen tai taskupussin tätä taitetta täältä. Eli tätä ei leikata, kun me tarvitaan siitä ehjä siitä etukappaleesta tai takakappaleesta tai taskupussista. Ja tosiaan leikkaan nämä huolellisesti näitä viivoja pitkin. Mitä huolellisempaa työtä taas teet, niin sen helpompi sun on ommella. Sitten leikataan resorit. Ja resorit on eri kangasta. Sä voit valita joko erivärisen kankaan tai sitten ihan samanvärisen kuin se sun kollegekangas on. Mutta tää on hieman erilaista tää kangas. Eli tää joustaa paljon enemmän. Ja resorien kaavat oli tosiaan tässä näin. Eli tää isoin on lantioresori, joka tulee sinne paidan helmaan. Sitten on käsiresori ja sitten on kaula-aukon resori. Jos sä teet hupparin, niin sä et tarvitse tätä kaula-aukon resoria. Resorikankaat on usein tämmöisessä rullassa, taikka sitten niitä voi olla tuolla tämmöisinä paloina. Mutta että sillä on väliä, että kuinka päin sä taas laitat nämä resorit tähän kankaalle. Eli jos sä otat täältä rullasta, niin nämä resorin kaavat menee aina tähän tällainen, kun se rulla aukeaa näin, niin vaakasuunnassa tähän näin. Ja sitten jos sä löydät jonkun palan täältä ja sä et tiedä, että kuinka päin se on ollut rullattuna, niin sä voit testata. Eli kun käsiresori tulee sun käteen, sit valmiina, se tulee näin. Ja tää vielä taitetaan muutenkin kaksin kerroin. Eli se tulee näin. Eli sen pitää joustaa tähän suuntaan. Eli tää suorakaiteen leveämpi reuna on se, mikä pitää joustaa enemmän. Ja sä voit testata tästä kankaasta. No tää joustaa tosi paljon tähän suuntaan. Ja sitten kun kokeillaan näin, niin tää joustaa vähemmän. Eli laita se leveämpi suorakaiteen reuna tätä joustavaa suuntaa tai niin kuin joustavampaan suuntaan. Eli asetellaan nämä kaavat tähän silloin näin. Resorikangas on tosiaan niin kuin kaksinkertaista yleensä aina. Eli jos sä otat sen täältä rullalta. Ja sä tarvit 2 näitä lantioresoripaloja ja 2 käsiresoripaloja. Joten sä voit asetella ne tähän tällä lailla, niin sä saat silloin 2 kerralla. Ja nämä kannattaa laittaa nuppineuloilla kiinni. Ja näissä on saumavarat jo. Eli näihin ei tarvitse piirtää mitään saumavaroja. Sä voit ihan suoraan tästä leikata näiden kaavojen mukaisesti. Käsiresori ja lantioresori nyt laitettu tähän resorikankaalle. Ja sitten vielä tämä kaula-aukon resori. Eli näitä tarvittiin 2, niin me voidaan leikata ne suoraan tästä, niin me saadaan 2 kumpaakin. Kaula-aukon resoria me tarvitaan vain 1. Eli sä voit tehdä niin kuin täällä resorikankaan päässä oli tämä taite, niin sä voit taittaa tämän kaula-aukon resorin kahtia ja laittaa tämän taitetun reunan tuonne taitteelle ja ottaa tämän kaula-aukon resorin tästä taitteelta. Niin silloinhan sä saat yhden kokonaisen kaula-aukon resorin. Toki jos sä taas löydät sieltä jonkun sopivan palan, niin sä voit ottaa myös palasta sen näin aukinaisena. Taskupussin suut, eli tämä tasku tulee siis näin, tänne näin. Ja nämä on ne, mistä kädet voi laittaa sisään. Niin nämä taskupussin suun reunat pitää ensiksi huolitella, eli tehdään sinne joko zigzag tai sitten se 8 ommel.
Ja kun sä ompelet, niin älä venytä tätä kangasta, vaan ihan vaan tämmöisenä ohjailet sitä vaan tonne koneelle, mutta älä venytä. Muuten jos sä venytät, niin se menee aallolle se reuna. Nyt mä oon huolitellut nämä taskupussin suut. Ja sitten nämä suut tai tää kangas taitellaan tänne taskupussin sisäpuolelle. Niin nythän nämä menee tasan, mikä oli tuossa äsken tollain vähän erikoisesti leikattu, niin ne menee nyt tänne sitten koko matkalta sopivasti. Ja sä voit tehdä myös niin, että sä silität nämä taskupussin suut tässä vaiheessa, jos se tuntuu, että tämä asettuu sitten paremmin. Mä oon tämän toisen puolen saumuroinut saumurilla ja sitten ton toisen puolen mä ompelin ompelukoneen kasiompeleella. Ja sitten sä voit ommella nää tämän jälkeen nurjalta puolelta, eli tältä puolelta, niin ompele täältä saumuroinnin tai siksakoinnin päältä suoralla ompeleella, eli tästä näin. Silloin se suora ommel on ainut, mikä jää näkymään tänne työn oikealle puolelle. Ja nämä tosiaan ommellaan suoralla ompeleella, koska se suora jää sitten näkyviin sinne oikealle puolelle. Ja ompele tosiaan tästä huolitteluompeleen päältä. Nyt on taskupussin suut ommeltu. Ja ennen kuin me laitetaan tää sille etukappaleelle, niin mehän laitetaan se sitten näin, että nämä kankaan leikatut reunat menee piiloon, eli tämä yläreuna ja sitten nämä sivut, toi sivu ja toi sivu. Ja ommellaan sitten suoralla siihen etukappaleeseen kiinni. Nämä jätetään tietysti auki, noi taskun suut, että sä saat sinne laitettua kädet. Ja nämä ennen ompelua kannattaa silittää. Mä silitän ne nyt. Eli tämä yläreuna esimerkiksi, niin taitat mahdollisimman vähän ja katot, että siitä tulee suora siitä reunasta ja muista olla polttamatta käsiä. Laitetaan höyrytys pois. Ja varovasti silität. Katsotaan, tämmönen pienikin kevyt silittäminen auttaa jo vähäsen sitä kangasta pysymään. Nyt kiinnitetään meidän valmistettu taskupussi tähän etukappaleeseen. Ja nyt me päästään avaamaan tämä etukappale, kun se on ollut tuolla taitteella. Niin nyt viimeistään tässä vaiheessa pitäisi hahmottua, että minkä takia siitä kaavasta piirretään vain puolet ja minkä takia se laitetaan tuonne taitteelle. Nythän tämä näyttää jo paidan etukappaleelta. Ja tämän taskupussin voi laittaa tänne aika lailla alareunaan. Laita nämä kankaan leikatut reunat täältä samaan tasoon. Ja sitten kun me kiinnitetään tänne resori, niin me voidaan ommella se sitten tohon, että se menee tuolta toi taskupussi kiinni sillä samalla kertaa. Ja kato, että tää sun taskupussi tulee keskelle. Voit myös ihan mitata sen näin, että taitat tämän etukappaleen kaksinkerroin ja merkataan vaikkapa nuppineulalla tuolta toi keskikohta ja sitten avataan tämä ja katsotaan myöskin tämän taskupussin keskikohta. Se on tuossa ja laitetaan ne meneen samaan kohtaan ne keskikohdat. Ja tosiaan nämä suut jätetään auki, mutta tämä yläreuna kiinnitetään. Ja tämän saa nyt ommella ihan läheltä reunaa sillä suoralla ompeleella.
Jos sä ompelet sentin päästä reunasta, niin se voi kääntyä tää leikattu reuna sitten tänne päästä niin kuin kääntymään. Eli tää kannattaa ommella täältä tosi reunasta. Niin reunasta kuin vaan pystyy ompelemaan. Ja ennen kuin lähdet sitä ompeleen, niin kato vielä, että se on keskellä sitä kappaletta. Ja oot tyytyväinen siihen, ettei tänne jää mikään kangas kuprulle tai muuta. Ja nyt mennään tosiaan ompelemaan nämä sivut suoralla ja tämä yläreuna suoralla. Nyt on taskupussi kiinnitetty etukappaleeseen ja hyvältä näyttää. Aloitetaan ompelemaan olkasaumat. Jos ei sulle tule taskupussia, niin tämä on sun ensimmäinen ompeluvaihe. Ja mä laitan nyt tähän ensiksi tämän takakappaleen näin auki. Ja sitten laitetaan tämä etukappale sen takakappaleen päälle. Ja tässä huomaa hyvin, mikä ero on etukappaleella ja takakappaleella. Eli tämä kaula-aukko on syvempi etukappaleessa kuin takakappaleessa. Ja älä välitä nyt mistään, mitä tuolla tapahtuu, vaan katot näitä olkapäitä. Laitat nämä kankaan leikatut reunat menemään samaan kohtaan ja laitat ne nuppineuloilla kiinni. Sitten nämä mennään ompeleen kasilla. Nyt lähdetään ompeleen tätä olkasaumaa. Ja kato nyt vielä tässä vaiheessa, että sulla on oikeat puolet vastakkain. Eli sä ompelet aina tänne kankaan nurjalle puolelle, kun me ei haluta, että ne saumat näkyy oikealle puolelle. Ja kato vielä myöskin se, että sulla on tämä nuppineula alusta tai tyyny tässä vieressä, jolloin sä voit suoraan siihen laskea niitä nuppineuloja tästä työstä. Ja laske painijalka samaan tasoon ton kankaan leikatun reunan kanssa ja ommellaan tosiaan tuolla jousto-ompeleella 8. Ja nyt kun sä ompelet, niin älä venytä tätä kangasta, muuten siitä saumasta tulee aaltoileva. Eli vaan ohjaat näillä käsillä sen kankaan tonne neulan alle, älä venytä tätä kangasta. Ja pakitus tulee aina alussa ja lopussa myös tällä jousto-ompeleella. Meillä on olkasaumat ommeltu. Ja sitten me voidaan jo kiinnittää hihat. Ja mä näytän nyt nopeennettuna, miltä se näyttää. Eli hihat pitäisi tulla sitten kiinni tänne näin. Ja me tehdään niin, että me avataan tämä paita näin. Mutta oikeastaan ennen sitä mä sanon vielä sen. Eli jos sulla on jäänyt tosi isot saumanvarat tänne, niin sä voit leikata niitä tässä vaiheessa, koska se sitten helpottaa noiden hihojen ompelua. Mutta älä leikkaa sitä ommelta. Mutta mulla nyt on tässä ihan sopivan kokoiset saumavarat, niin mä voin aloittaa ihan sen hihan kiinnittämisen. Eli avaat sen paidan tällainen näin, että toi kaula-aukko on tuossa keskellä. Ja nyt huom, tää oikea puoli on ylöspäin. Ja sitten otetaan yksi hiha. Ja taita tää hihan yläreuna, eli tää leveämpi reuna, mikä tulee tonne olkapäälle, niin taita se kaksinkerroin ja merkitse tämän hihan tämä taitoskohta, eli se on hihan toi keskikohta. Ja toi pitäisi saada sitten kohdistettua tähän olkasauman kohtaan.
Ja sitten laitetaan tämä pala tähän oikeat puolet vastakkain. Eli käännetään se näin päin. Ja tosiaan toi merkki on tuolla ja katot vielä, oikeat puolet menee vastakkain. Ja katot, että kankaan leikatut reunat on samassa kohtaa. Ja aloitetaan kiinnittäminen. Noin. Ja kun ompelet tätäkin ommelta ja mitä tahansa ommelta, niin älä venytä tätä kangasta, muuten se jää aaltoilemaan se sauma. Noin. Nyt meidän paidan pitäisi näyttää kutakuinkin tältä. Ja seuraavaksi ommellaan noi hihojen alasaumat ja noi hupparin kyljet. Ja nyt tämän paidan voi laittaa etukappaleen ja takakappaleen päällekkäin. Ja sitten myöskin nämä hihat. Nythän tämä rupeaa jo muistuttaa paitaa. Eli meidän olisi tarkoitus ommella nyt nämä kummaltakin puolelta. Tämä hihan alasauma ja sitten toi kylkisauma. Ja aloitetaan kiinnittämään tämä nuppineuloilla täältä kainalosaumasta. Eli tämä on se kohta, mikä tulee kainalon kohtaan. Niin aloitetaan kiinnittää tosta. Ja jos sulla on nyt taas jäänyt tänne hihoihin tosi isot saumavarat, niin sun kannattaa leikata ne pienemmäksi, mutta älä leikkaa nyt sitä ommelta taaskaan. Eli jos sulle jää kauhean isot saumavarat tänne, niin sitten se näyttää vähän kököltä siinä valmiissa paidassa. Niin ne kannattaa pienentää ennen tätä ompelemista. Ei ole väliä, teetkö ensiksi tämän hihan alareunan vai teetkö ton kyljen, kunhan teet kummatkin tässä samalla kertaa. Tän voi sitten ommella. Ei ole tosiaan väliä, että ompeleeko täältä ja kääntyy tossa ja ompelee tänne vai sitten toiseen suuntaan. Mutta tämän voi ommella yhdellä ompeleella. Tässä vaan käännytään sitten tässä kainalon kohdassa. Ja toiselle puolelle tehdään sama juttu. Nyt voidaan mennä ompelemaan. Niin, nyt päästään ompeleen. Mä aloitan nyt täältä hihan päästä ompeleen. Ja taas lasketaan painijalka kankaan reunan kanssa samaan kohtaan ja ommellaan taas jousto-ompeleella 8. Ja muista taas, että älä venytä sitä kangasta, kun ompelet. Me ollaan tässä kainalosauman kohdalla ja tosiaan, jos sulla on isot saumavarat täällä, niin sitten tästä kohdasta tulee tosi paksu, mutta kun sä oot nyt pienentänyt sen, niin tässä voi vaan ihan kääntyä tällä tavalla. Ommellaan tonne melkein siihen risteyskohtaan. Mä otan nyt tuolta ton nuppineulan pois, mikä mulla piti sitä kainalosaumaa oikeassa kohdassa. Ja tää kannattaa ommella aika hitaasti, ettei neula katkee. Äläkä ainakaan venytä tätä kangasta nyt. Muutenkaan ei saa venyttää, mutta varsinkaan tässä kohtaa. Muuten se neula voi herkästi katketa. Eli mennään tästä ihan rauhakseltaan yli. Ja voit vaikka pysähtyä, laittaa vaikka neulan tonne sisälle ja katsoa, että siitä kääntymisestä tulee nätti. Noin. Nyt meillä on sitten melkein jo valmis paita. Eli nyt sitä voi vaikka sovittaa tässä vaiheessa. Tehdään seuraavaksi resorit. Ei ole väliä, aloitatko käsiresoreista vai lantioresorista. Mä nyt näytän tässä vaiheessa vaikka ensimmäisenä käsiresorien ompeleminen. Ja ensiksi sun pitää ommella nämä tämmöiseksi ikään kuin tuubeiksi. Eli taittaa tässä pituussuunnassa kaksinkerroin.
Tämä kangas on vähän erilainen oikealta puolelta ja nurjalta puolelta, niin sä voit nyt itse päättää, että kumpi on sun oikea puoli ja kumpi nurja puoli. Mä otan aina oikeaksi puoleksi tämän vähän sileämmän puolen ja taitan ne näin, että ne oikeat puolet jää tonne sisäpuolelle ja ommellaan nämä sivut yhteen ja kasilla. Nyt mä ompelin ne täältä yhteen ja sitten sen jälkeen nämä pitäisi taittaa kaksinkerroin näin ja mä näytän sen nyt vielä hidastettuna. Elikkä laita vaikka toinen käsi toisesta suunnasta ja toinen toisesta suunnasta tähän sauman kohtaan tänne pötkylän sisälle ja rupeat taittamaan puolesta välistä tätä kaksinkerroin. Ja sitten otat toisella kädellä kiinni ja kiepsautat toisella kädellä tämän resorin näin. Ja tämä pitäisi nyt sitten kiinnittää tänne hihaan niin, että tämä jää sitten, että kun sä pidät sitä paitaa, niin se on sitten se, mikä sulla on tässä ranteen kohdalla. Ja tämä pitäisi sitten kohdistaa tämä sauma tämän hihan tuon sauman kanssa. Ja nyt kun huomaat, niin tämä resori on pienempi ympärysmitaltaan kuin tämä käden aukko tuossa, niin meidän pitää saada hetkellisesti venytettyä tämä resori yhtä pitkäksi, jotta me saadaan sitten kiinnitettyä se tähän niin, että tänne ei jää mitään tämmöisiä typeriä ryppyjä. Ja sä voit käyttää näitä Open upeita pahvista tehtyjä palikoita tähän venyttämiseen apuna. Eli laitat tämän käsiresorin venytyspalikan ympärille tämän resorin ja laitat sen tämän paidan tänne sisälle niin, että tämä taitettu reuna menee sinne sisälle ensimmäisenä. Tässä pitää nyt muistaa muutama asia. Pitää katsoa vielä, että tämä paita on varmasti nurinpäin, eli sulla on tässä se nurjapuoli. Ja sitten sä katsot, että taitettu reuna, sä lähdet sitä viemään ensiksi tänne sisälle. Ja sitten katot vielä sen, että sulla kohdistuu nämä saumat, eli tämä sauma, hihan sauma ja sitten se resorin sauma. Sun pitäisi saada ne samaan kohtaan. Ja laitan nämä muutamilla nuppineuloilla kiinni sillä tavalla, että nämä kaikki 3 kankaan leikattua reunaa on samassa tasossa. Eli 2 kankaan leikattua reunaa resorista ja 1 tuosta kollegekankaasta. Ja nyt kun mä otan tämän palikan täältä pois, niin tämä näyttää tältä. Ja se on siitä syystä menee tällainen rypylle, koska toi resori on tosiaan ympärysmitaltaan pienempi. Joten kun sä ompelet, niin sun pitää venyttää. Nyt pitää venyttää. Muuten saumoissa ei saa venyttää, mutta kun sä resoria laitat, niin sun pitää venyttää hetkellisesti nämä saman kokoisiksi, kun sä ompelet, jotta se sitten ei jää mitään tämmöisiä koloja tai ryppyjä tonne, vaan se venytys tulee sitten tasaisesti koko tähän saumaan. Mennään ompelemaan. Sä voit käyttää tätä ompelukoneen, tätä ikään kuin tukkia tässä apuna. Eli sä saat pujotettua tämän hihan tämän tukin ympärille, näin. Niin tämä jo auttaa vähän tässä venyttämisessä ja sitten ei käy vahingossa niin, että sä ompelisitkin kaikkia tai niin kuin liikaa kankaita tähän näin. Ja lasketaan painijalka ja katsotaan, että ommel on tuo joustoommel 8 ja sitten vielä avitetaan tästä vähän. Että sä saat hetkellisesti tosiaan nämä kankaanpalat venymään yhtä pitkäksi. Nyt on hihat ommeltu, tai noin resorit hihoihin ja hyvältä näyttää. Sitten me tarvitaan resori tonne lantiolle, jos sä et tee taitetta. Ja nyt mulla on tämmönen resoripala, että mulla ei ole täällä saumaa. Niin mä taitan tän vaan suoraan tällainen kaksinkerroin. Ja jos sulla on tässä sauma jossakin kohtaa tässä resorissa, niin kohdista taas se sauma sitten tänne sivusaumaan. Tää pitäisi saada laitettua nyt tänne. Ja tää on kans vähän sen pienempi taas tää resorin niin kuin ympärysmitta kuin tämä
paidan ympärysmitta tässä. Ja meidän pitää saada venytettyä tämä resori yhtä pitkäksi kuin tämä paita hetkellisesti. Ja käytetään siinä taas tätä pahvinpalaa, mikä täältä luokasta löytyy. Eli puetaan tämä resori taitettuna kaksinkerroin tälle pahville. Ja kato vielä, että se on tasaisesti joka puolelta näin kaksinkerroin. Ja laitetaan taas tämä taitettu reuna nyt ensiksi tonne sisälle. Ja kato vielä, että sun paita on väärinpäin. Eli oikea puoli on täällä sisällä ja nurjapuoli on tässä päällä. Ja tosiaan, jos sulla on sauma, niin kohdista saumat tonne sivusaumoihin. Ja sit sä rupeat laittaa nuppineuloilla tätä kiinni. Ja tarkista vielä, että sulla on tää resori täällä oikein päin, eli nämä kankaan leikatut reunat ja sitten tästä paidasta. Mulla on nyt tässä paidastakin 2 kangasta, koska tässä on se taskupussi. Mutta katsotaanpa tätä vaikka tuolta toiselta puolelta. Tämä on takakappale. Niin täällä näkyy, että 2 kangasta on resorista ja sitten 1 kangas tuosta kollegekankaasta. Silloin, mä näytän sen vielä tästä käsiresorista, eli silloin kun sulla on täällä ollut 2 kangasta resorista ja 1 kangas kollegekankaasta, niin sitten kun me taitetaan tää resori näin, niin tämä taitettu reuna jää sitten siihen sun hihan suuhun, eikä tässä näy mitään leikattuja reunoja. Ja laitetaan nuppineuloja kauttaaltaan, ja tämäkin ommellaan ompelukoneen jousto-ompeleella 8. Ja nyt otetaan tää pahvi täältä pois. Ja nyt kun sä meet ompelemaan, niin kato aina yksi tämmönen nuppineulan väli, että sä venytät sen hetkellisesti yhtä pitkäksi. Ja ompelet aina ikään kuin tämän yhden nuppineulan välin kerrallaan. Toi, sit sä siirryt seuraavaan. Toi. Muista venyttää. Äläkä tee niin, että siirrät tätä ryppyä vaan eteenpäin ja eteenpäin. Eli me halutaan, että siitä venytyksestä tulee tasainen. Niin käsittele aina tai ompele aina 1 nuppineulan väli ikään kuin yhdellä kertaa. Ja mennään ompelemaan. Eli jokainen nuppineulan väli ommellaan tosiaan ikään kuin erikseen niin, että tämä toinen käsi voi olla jopa täällä takana. Eli mä teen nyt eka pakituksen tähän alkuun. Kasilla. Noin. Ja mä laitan toisen käden tänne taakse ja toisen tähän eteen ja venytän nämä yhtä pitkäksi nämä kankaat ja ompelen tohon asti ja sitten mä lopetan ja sitten mä siirryn seuraavaan väliin. Mä näytän kuinka. Noin. Nyt mä otan nuppineulan pois ja sitten mä siirryn käsittelemään tätä seuraavaa väliä. Näin. Eli nyt mä otan täältä takaa taas kiinni ja venytän tämän hetkellisesti yhtä pitkäksi ja ompelen tänne asti ja sitten mä siirryn taas seuraavaan. Näissä saumakohdissa ja sitten tässä kohdassa, missä sulla on täällä myös toi taskupussi mukana, niin kannattaa ommella aika hitaasti, koska täällä on nyt niin monta kangasta, että toi neula katkee, jos sä venytät sitä kovasti ja jos sä ompelet tosi nopeasti. Eli mene nämä paksut kohdas hitaasti.
Sitten tehdään kaulaaukon resori. Ja mä oon nyt jo ommellut tän, että se taitettiin se pitkä reuna kaksinkerroin ja sauma tulee sitten tänne resorin ikään kuin taakse. Laitetaan se tonne niskaan. Eli me ei haluta, että se näkyy tässä edessä. Se voi toki laittaa tonne saumaankin kohdistaa, mutta yleensähän se on paidoissa tuolla niskassa. Niin kohdistetaan toi sauma niskaan. Ja mä taitoin nyt tämänkin kaksinkerroin. Ja tää laitetaan ihan samalla tavalla kuin ne kaikki muutkin resorit. Eli ne laitetaan tämä taitettu reuna tavallaan tänne kaula-aukon sisälle ensimmäisenä. Mutta laitetaan nyt eka se niska keskikohtamerkki. Sä voit tehdä sen myös ihan tällainen, että sä taitat nämä olkasaumat vastakkain. Ja tämä kohta, mistä tämä takakappale nyt taittuu, niin se on silloin se niskan keskikohta. Ja mä merkkasin sen nyt nuppineulalla. Ja mä haluan tosiaan laittaa tämän tämän sauman tonne niskaan. Ja muista, että sä laitat tämän ikään kuin tämä taitettu reuna ensiksi. Ja sitten kun sä laitat tuohon nyt nuppineulan, niin nuppineula on täällä näin, että tää, jos me käännetään se näin päin, niin ehkä tästä ymmärtää paremmin. Eli tuolla on se kaula-aukko ja nyt täällä on taitettu reuna laitettu ekana ja sitten taas tässä on 1 kangas kollegekangasta ja 2 kangasta siitä resorikankaasta. Ja tämän voi myös tehdä niin, että laittaa tämän ensiksi taitettuna tämän koko homman tällaiselle pahville. Näin. Katsoo, että tämä on joka puolelta tasaisesti. Ja sitten merkki oli tossa. Ja sitten laittaa tämän pahvin tänne niin, että taitettu reuna menee tosiaan ensimmäisenä ja toi sauma kohdistetaan tonne merkin kohtaan taakse. Täältä näin. Ja tämä pahvinpala venyttää hetkellisesti tätä kaula-aukon resoria yhtä suureksi kuin mitä tämä kaula-aukko on. Niin tästä on helppo laittaa sit nuppineuloja. Näin. Ja nyt me voidaan ottaa tämä pahvi täältä pois. Ja nyt huomaat taas, että tämä menee tällainen rypylle täältä. Eli sun pitää taas ommella nää sillä kasilla jousto-ompeleilla niin, että sä venytät aina yhden nuppineulan välin yhtä pitkäksi ja ompelet ikään kuin yhden nuppineulan välin aina kerralla. Noin. Niin, ja sitten valmistetaan huppu. Ja mulla on nyt tässä 2 huppupalaa päällekkäin, oikeat puolet vastakkain. Muista, että ompelet nurjalle puolelle. Ommellaan tää huppu ensiksi täältä kaarevasta reunasta yhteen, eli sinne tulee sauma. 2 kangasta ommellaan yhteen. Ja laitan nuppineuloilla kiinni koko matkalta. Eli tää ommellaan täältä yhteen. Ja sen jälkeen ommellaan tämä hupun etureuna, eli tänne tehdään huolitteluommel, eli ommellaan pelkästään tämä reuna niin, että tämä kankaan reuna ei purkaudu. Eli näitä ei ommella yhteen, vaan ompelet täältä, menet ton sauman yli ja sitten ompelet tänne, niin kasilla. Ja nyt mä oon ommellut tämän kaarvan reunan yhteen, joka pitää näitä paloja yhdessä, ja sitten mä ompelin huolitteluompeleen tänne hupun suuhun.
Ja nyt me tehdään sirkkarenkaille reikä tonne 4 senttiä tuolta alareunasta ja 4 senttiä sivulta. Ja me voidaan tehdä se samalla kertaa kumpaankin kappaleeseen, kun nämä on päällekkäin samassa kohtaa, niin kuin nämä kaikki reunat menee tasan. Ja tehdään se tällä meistillä, eli otetaan kummatkin etureunat tänne mukaan ja painetaan tuohon meidän merkin kohdalle. Nyt saa painaa voimakkaasti ja sinne tuli kumpaankin kappaleeseen tuli reikä. Ja näihin reikiin me laitetaan sitten nämä sirkkarenkaat. Ja yksi rengas muodostuu 2 osasta. Toinen on tämmöinen, missä on tötterö, ja toinen on sitten vaan pelkästään tämmöinen rinkula. Ja tämä rinkula on toiselta puolelta, siellä on ikään kuin tommonen ura keskellä, ja toiselta puolelta se on ikään kuin tommonen pullee toi reuna. Laitetaan tämä tötterö kankaan oikealta puolelta sisään, niin että sä venytät sitä kangasta, että sä saat sen tötterön osan tänne sieltä reiästä läpi. Ja sitten laitetaan tämä rinkula, se urapuoli kangasta vasten, näin. Ja nyt meidän pitää tällä toisella meistillä sitten litistää nämä ei muuten pysy, eli tällä meistillä litistä näitä sitten yhteen. Ja laitetaan tämän meistin tämä muovinen osa tänne alle. Ja sitten tämä metallinen osa menee nyt tätä terävää reunaa vasten. Ja tämä metalliosa sitten litistää ton terävän reunan tonne. Ja tässä saa kans taas painaa kaikilla voimilla. Noin. Ja joskus nämä jää jumiin, varsinkin semmoiset hopeiset, mulla on nyt nämä mustat. Niin silloin sulla kannattaa olla talttapääruuvari, jolla sä nitkutat ne sitten. Se jää nimittäin joskus tämä jumiin tähän. Nyt ei jää. Sitten tehdään toinen samalla lailla. Eli tötterö kankaan oikealta puolelta läpi. Rinkulasta urapuoli kangasta vasten. Ja sitten mä litistän tän niin, että toi muoviosa, valkoinen muoviosa menee alas ja toi metalli litistää ton terävän reunan tonne sisälle. No niin, nyt tää jäi jumiin, niin nyt mä laitan ton talttapääruuvarin tonne tuolta nitkutin toisistaan irti. Nyt meillä on siistit ja kestävät reijät sit niille nauhoille, mistä ne nauhat voi tai tulla. Ja nyt tehdään se nauhakuja. Ja aloita se täältä alhaalta. Eli taita tätä reunaa niin, että se peittää ton sirkkarenkaan. Näin. Ja laita täältä nuppineulalla kiinni. Tosta noin. Ja kuvittele, että sä oot ommellut suoralla ompeleella tosta nuppineulan kohdalta. Niin silloin se ommel tulee ikään kuin tähän näin. Eli sinne muodostuu se kuja, missä sitten se nauha voi mennä. Ja tehdään tää koko matkalta tää taite. Jos sä haluat olla tarkka, sä voit ottaa mittaliisan ja katsoa vaikka, että se on 2 tai 3 senttiä, kuinka sä nyt sen haluatkaan. Että se on koko matkalta saman kokoinen se taite. Näin. Ja nyt kun tää ommellaan, niin se ommel, millä tää ommellaan, niin se jää tosiaan näkyviin tälle oikealle puolelle. Niin tehdään se suoralla ompeleella, että se olisi mahdollisimman huomaamaton. Ja sä voit tehdä sen suoran ompeleen täältä nurjalta puolelta. Koita mennä aika reunasta kankaan leikattua tai niin kuin huoliteltua reunaa. Se on huolittelu ompeleen päältä vaikka. Ja täältä voi ihan mennä yli ja sitten ommella tänne asti. Eli tän voi taas tehdä samalla kertaa ommella koko matkalta. Mennään ompelemaan. Tää ommellaan suoralla ompeleella. Ja nyt kun sulla on alussa tää sirkkarengas täällä tavallaan ikään kuin voi olla vähän tiellä, niin on varovainen kun ompelet. Noniin, nyt meillä on valmis huppu. Eli täällä on nyt se kuja, missä se nauha voi mennä.
Ja aletaan kiinnittää tuota huppua nyt sitten tähän paitaan. Ja huomio, paita on nyt väärinpäin. Ja me haluttaisiin ikään kuin huppu jotakuinkin tähän näin kiinnittää. Ja meidän täytyy tämä takasauma kohdistaa tänne takakappaleen keskikohtaan, joten kun sä taitat nämä olkasaumat vastakkain, ja tämä kohta, mistä takakappale taittuu, niin se on takakappaleen keskikohta. Merkitään se. Ja tämä hupun takasauma pitäisi kohdistua siihen merkkiin. Ja nyt, koska meidän pitää saada oikeat puolet vastakkain, niin me joudutaan kääntämään tämä huppu näin päin. Ja toi saumakohta menee tähän merkin kohtaan. Ja nyt tämä voi tuntua hankalalta, mutta ala kuljettaa vaan näitä reunoja, kankaan reunoja samassa kohtaa. Ja laitetaan tähän muutama nuppineula nyt alkuun, niin tämä selvenee sulle ihan just. Näin. Mä laitan vielä tämänkin nuppineulan tällainen vaakasuuntaan, vaikka mä yleensä tykkään laittaa ne pystysuuntaan, koska nyt tää huppu pysyy sen verran paikalla, että me voidaan ottaa se huppu ja laittaa se tonne kaula-aukosta tonne sisälle. Näin. Ja nyt me vaan lähdetään täältä. Nyt mulla on nuppineulat tässä, niin mä lähden vaan seuraamaan tätä nuppineulan vierustaa eteenpäin ja katsoo, että kaula-aukon reuna ja sitten se hupun reuna menee samassa kohtaa. Ja mä kuljetan näitä eteenpäin, katon ettei jää kauheasti mitään ryppyjä tonne. Ja nyt me tullaan tähän paidan etuosaan, koska täällä on tää nauhakuja vastassa. Sitten mä menen tänne keskikohtaan päin ja alan kuljettaa tätä toista reunaa. Ja nyt mä tuun tähän, missä nämä nauhakujat, nämä menee tässä hupparissa nyt vähän päällekkäin. Joskus, jos oppilas onkin ommellut aika isoilla saumavaroilla ja sillä on tämä huppu pikkusen pienentynyt, niin saattaa olla, että nämä hupun etureunat jääkin vaikka tällainen vierekkäin. Sekin on ihan ok, mutta tässä mallissa nämä menee tällainen vähän päällekkäin. Näin. Ja tämä ommellaan kauttaaltaan ympäri kiinni jousto-ompeleella 8. Ja silloin kun sä ompelet tästä keskeltä, missä on nyt nämä kummatkin nauhakujat päällekkäin, niin ole varovainen, kun ompelet tästä. Ompele hitaasti, koska tämä on niin paksu kohta, että neula saattaa katketa, jos sä ompelet tosi kovaa. Ja tässä ei nyt kannata tai tarvi venyttää mitään, vaan tämä ommellaan ihan ilman mitään venytystä. Noin. Nyt meidän huppu on kiinnitetty ja nyt me voidaan kääntää tämä paita oikein päin ja ihastella miltä näyttää. Näin. Vielä puuttuisi toi nyöri tonne nauhakujaan. Ja sun ei tarvi leikata mitään sopivan mittaista ensiksi alkuun, tai voihan sen tällainen tästä mitata myöskin näin, mutta varmin on niin, että kun tää nauha tulee täältä kerrasta, niin alat vaan pujottaa sitä tuolta toisesta reiästä. Tarvit hakaneulan ja pujotetaan se tuolta päästä. Ota tarpeeksi pieni hakaneula, että se menee täältä sirkkarenkaasta läpi. Esim. Tämä isompi hakaneula ei mene täältä. Eli älä ota mitään kaikista isointa, vaan tämä vähän pienempi. Aletaan pujottaa se tuolta toisesta reiästä. Ja tällainen kuljetetaan sitä tuolla nauhakujassa eteenpäin. Ja nyt mä saan tämän hakaneulan täältä toisesta sirkkarenkaasta läpi. Ja hakaneulan voi tässä vaiheessa tietysti ottaa pois. Ja sit sä voit tässä vaiheessa päättää, että minkä mittaiset nyörit sä haluat. Mä otan nyt vähän lyhyemmät kuin toi. Tommoset. Ja
Ettei tää karkaa tää naru tuolta, niin tähän kannattaa tehdä solmu tai vaikka kaksikin. Noin. Ja lopuksi muista viimeistely. Jos sun paita on kauhean ryttynen, sä voit silittää sen. Sä voit kääntää sen väärinpäin ja katsoa, että sinne ei jää mitään langanpätkiä. Eli leikkaa kaikki langanpätkät pois. Sä voit vaikka miettiä sitä, että minkä näköinen se paita on, minkä sä oot kaupasta ostanut, niin siellä ei ole tämmöisiä langanpätkiä. Leikataan näitä pois. Jos sulla on jäänyt jotkut tosi isot saumanvarat johonkin, niin sä voit pienentää niitä saumanvaroja. Ne kauhean isot saumavarat ei tunnu kovin hyvältä ihoa vasten, koska tää nurjapuolihan on se, mitä sä sitten pidät sun ihoa vasten. Mutta älä leikkaa kuitenkaan niin paljon niitä saumavaroja, että leikkaat noita ompeleita. Eli ylimääräiset saumavarat voit pienentää sopivan kokoisiksi, leikkaat langanpätkät pois ja sitten vielä, jos tarvii, niin silittää se paita. Ja tätä voi sitten taas myöskin kuvioida ja värjätä. Tähän voisi tehdä vaikka jonkun kangasväreillä jonkun kuvion, taikka sitten käyttää leimasinta, taikka sapluunaa, taikka kangastusväriä.